Harmonikan Helmiä suuri viihdekonsertti järjestetään lauantaina 24. helmikuuta 2024 kello 18 alkaen ja paikkana on Kulttuurikeskus Akustiikka Ylivieska. Keijo Nivala, olet vahvasti mukana tämän konsertin toteutuksessa. Kerrohan nyt, että miksi tällainen iso harmonikkakonsertti päätettiin järjestää juuri tänä talvena? No niin, tervehdys vaan Ylivieskasta. Tämän taustana on tietysti ensinnäkin se, että harmonikka on oikeastaan Suomen toinen kansallissoitin. Virallisestihan se on tietenkin se kantele, mutta harmonikalla on pitkä historia Suomen musiikissa. Ja nykyään tämmöisiä isoja harmonikkamusiikin konsertteja Suomessa on silti aika vähän. Ja meillä on tämmöinen iso viihdeorkesteri ja siinä harmonikoilla on keskeinen rooli. Ja meillä on aina näissä konserteissa joku teema ja pitkään on mietitty, että milloin järjestetään teemalla harmonikkamusiikki. Ja nyt oli se aika, eli nyt on sitten harmonikkamusiikin teemalla iso konsertti. Eli siinä mielessä tällainen hyvinkin ainutlaatuinen ja vähän erikoinen konsertti. No kyllä kai, näin voi sanoa, että harmonikka kerhot järjestää konsertteja, joka on hieno asia ja edelleen, mutta tämmöinen iso viihdeorkesteri taustalla, vähän niin kuin Seinäjoen tangomarkkinoilla on tangolaulajien taustalla iso orkesteri, nyt on harmonikkojen taustalla tämmöinen iso orkesteri ja nyt sitten tässä vielä tietenkin erikoista on se, että meillä on kansainvälistä huippua olevia esiintyjiä, eli on Tangon kuningas Johannes Vatjus ja sitten on harmonikkataiteilija Anne-Mari Kanniainen ja musiikki kuitenkin on Suomen kansalle hyvin tuttua ja rakasta, mitä esitän. Kyllä. No minkälaisia kappaleita siellä sitten esitetään? Voitko yhtään avata sitä, että minkä tyylistä musiikkia? Toki ajatukset varmaan, kun puhutaan harmonikkamusiikista, niin automaattisesti jo tiettyyn suuntaan vie, mutta jos vähän avaat sitä, että mitä tulevassa konsertissa esitetään? No totta, tämä musiikin kirjo on kyllä aika mittava. Ja nämä kappaleet, joita on siis konsertissa 25, niin ne on aika tarkkaan mietitty ja harkittu. Eli ne on harmonikkasävelmiä, on hieman jatsahtavaa ja on myös kansainvälistä ja suomalaista. Ja nämä tulkinnat on kyllä aivan virtuosimaisia, mutta sitten on myös tunnelmallisia sooloja ja on erilaisia tyylejä, eli tähän on valittu vähän kappaleita, jossa on Matti Viljasen tyyliä, Esko Könösen tyyliä, Veikko Ahvenaisen tyyliä, Lasse Pihlajamaan tyyliä ja totta kai myös Unto Jutila, joka on täältä läheltä meitä tähtäisiin. Kyllä. No, viihdeorkesteri, selvät sävelet on siellä teitä säestämässä, niin aika isolla orkesterilla tätä konserttia viedään. Kerrotko jotakin vähän lisää tästä orkesterista? Viihdeorkesteri Selvät sävelet on aloittaa nyt viidettä toimintavuottaan ja siinä on tällä hetkellä 18 jäsentä, joista kolme on taustalaulajaa ja itse olen kutsunut näitä taustalaulajia orkesterin hunajaksi. Tämä orkesterin kokoonpano on todella monipuolinen, lähtien ihan mandoliinista ja sitten mennään puhaltimiin ja totta kai pianoharmonikat, komppiryhmä ja viulut ja niin edelleen on mukana. Jollain tavalla tämä Selvät sävelet perii ehkä tämmöistä geeniperimää jopa legendaariselta Dallape-orkesterilta. Ja sitten tässä rinnalla on vielä erillinen solistitiimi, jossa on 7, uskaltaisin sanoa ihan huippulaulaja mukana, jotka sitten konserteissa vähän valikoidusti ovat vuorotelleet. Sitten meillä on myöskin, kun iso orkesteri on, niin pitää olla oma miksaaja ja myöskin on graafinen suunnittelija, että varsin tämmöinen monipuolinen kokonaisuus on. Kyllä. Eli konsertti järjestetään Ylivieskassa Kulttuurikeskus Akustiikassa. Minkälainen tämä akustiikka on sitten konserttipaikkana? Akustiikka on erinomainen paikka. Nimensä mukaisesti siellä on erinomainen akustiikka ja sinne mahtuu reilut 400 kuulijaa ja lisäksi siinä on ravintolasali ja semmoinen tyylikäs aulatarjoilutila ja tämä kulttuurikeskusakustiikka sijaitsee ihan Ylivieskan keskustassa ja lähellä näitä esimerkiksi autotieasemaa.
Ja kun tuonne kulttuurikeskukseen sopii kuuntelijoita ja yleisöä paljon, niin varmasti toiveena on, että myöskin kauempaa tullaan sitten osallistumaan tähän konserttiin. Minkälaiset järjestelyt teillä on sitten mahdollisesti kauempaa tuleville kuuntelijoille? No niin, tätähän on mietitty sitten tätä kysymystä ihan erikseen, ja Järviradiohan on tässä organisoinnassa kahden linja-autoyrityksen kanssa myöskin konserttipakettia Ylivieskaan sekä Helsingistä että Rovaniemeltä. Hieno asia, jos nämä saadaan toteutumaan. Ja reitithän sitten ilmoitellaan erikseen, miten väliltä otetaan matkustaja. Mutta konserttiyhteydessä on sitten tietenkin nämä normaalikuviot, eli on väliaikatarjoilut. Ja sitten konsertin alkuun on tarjolla myös maukkaat harmonikkakuoharit. Ja Ylivieskassa on sitten konsertin jälkeen hieno mahdollisuus harmonikkahenkiseen illan viettoon ravintola Pikkuveljessä. Tämä Pikkuveljen keittiö on kuuluisa huippumaukkaasta tarjoilustaan. Ja yöpyminen on tässä samassa rakennuksessa hotelli Käenpesässä. Eli nämä on kaikki kompaktisti siinä yhdessä, hyvin, hyvin lähellä toisiaan. Ja konserttivieraille kauempaahan sitten, jos tulee konserttipakettiin kuuluvana matkana, niin sitten on sunnuntaina paluu käänteisessä järjestyksessä. Kuulostaa hyvältä ja erittäin hyvin suunnitellulta tämä juttu. No, jos nyt väki kiinnostuu ja haluaisi liput ostaa, niin mitä kautta liput ovat myynnissä? Liputhan on myynnissä netissä lippu.fi-sivulla ja sitten tuo Kulttuurikeskus Akustiikka on omassa lipun myynnissä. Ja tokihan sitten voi vielä erikseen vaikkapa minultakin kysyä, mitenkä asiat hoituu. Mutta lippu.fi on yksinkertaisin tapa ostaa netistä liput. Ja mikä on lipun hinta, jos väkeä kiinnostaa se? Lipun perushinta on 30 €, ja sitten tässä taitaa tulla tämän lipun välittäjän pieni lisäpalkki, onko se 32,50, mutta noin suurin piirtein se on 30 se lipun hinta. Joo, varsin edullisesti pääsee kuuntelemaan ihan huippuviihdekonserttia. Kuinka kauan toi konsertti kestää suunnilleen? Konsertin kesto on noin 2,5 tuntia, jossa sitten on se noin puolen tunnin väliaika, että se on se kokonaiskesto akustiikassa. Kyllä. Keijo Nivala, johdat orkesteria ja olet myöskin sovittanut kaikki nämä esitettävät kappaleet, niin kerrohan, että mikä on oma suosikki kappaleesi vaikka niistä, joka tässä konsertissa esitetään? Oliko vaikea kysymys? Tämä on todella vaikea. Nämä kaikki kappaleet on tarkoin harkittu ja minun mielestä on kaikki on hyviä, mutta jos nyt haluaisin ja saan nostaa pari erikoisuutta, niin ensinnäkin pidän yhtenä huippuna sitten Anne-Mari Kanniaisen tulkitsemaa jatsumppaa Hanuri ja Hattu. Se on Unto Jutilan sävellys ja soitamme sen Unto Jutilan originelisovituksen mukaisesti. Sain tämän sovituksen Sinistä Jutilalta ja se on vuodelta 1980. Ja toinen erikoisuus voisi olla sitten Johannes Vatjuksen tulkitsemana maailman tunnetuin tango La Comparsita, ja me soitamme sen espanjalaisen Julio Iglesiasen tulkinnan mukaisesti. Hän teki tästä tulkinnan vuonna 1996 ja tämä Hugo Iglesias on Espanjan kaikkien aikojen suositu laulaja. Hänen levyjä on myyty noin 300 000 000 kappaletta. Ja tämä La Comparsita sovitus, jonka soitamme, niin sitä on hänen laulamana kuunneltu YouTubessa muun muassa noin 2,6 000 000 kertaa. Että ehkä tässä pari semmoista erikoisuutta. Ja nämä varmaan kertoo, että nämä kaikki kappaleet on mietitty todella huolella. No, kuulostaa kyllä erittäin mielenkiintoiselta. Ja tosiaankin tämä Harmonikan helmiä suuri viihdekonsertti on lauantaina 24. helmikuuta. Eli mukavasti taittaa sitä talven selkää ja tuo semmoista mukavaa odotusta tuonne helmikuun lopulle. Ja kello 18 siellä aloitellaan Kulttuurikeskus Akustiikassa Ylivieskassa. Ja Keijo Nivala, ketä kutsuisit tähän konserttiin erityisesti mukaan? No, tämä kyllä tarjoaa Suomen kansalle semmoista ikään kuin omaa musiikkia ja totta kai harmonista musiikin ystäville tämä on niin sanotusti unajaa kyllä, mutta uskoisin, että tämä kyllä sopii kenelle vain. En pysty oikein erittelemään sitten, että
kukaan nyt olisi erityisesti toivottu, mutta kaikki, jotka tykkäävät harmonikkamusiikista eri muodoissaan, niin kyllä tämä tarjoaa monipuolisen kattauksen. Näin varmasti on. Keijo Nivala, kiitoksia tästä juttutuokiosta ja oikein hienoa konserttiiltaa teille sitten sinne helmikuun 24. päivä lauantai-iltana kello 18 alkaen. Kiitos paljon ja tervetuloa. Kiitoksia. Hei hei.